Ja tervehdys kaikille kansalaisille! Minä olen Jay ja tervetuloa Sonic Forces joulukalenterin viimeisen luukun pariin. Eli tässä vaiheessa voitaisiin sanoa, että hyvää joulua teille, jotka tätä nyt katsotte. Että todennäköisesti nyt kun jouluaattona tää tulee, niin tää tulee vähän aikaisemmin. Tietenkin te, jotka katsotte tätä jonain muuna aikana, niin no. Moi. Viime kerralla me klassisen Sonicin roolissa käytiin lävitse tuo Iron Fortress, eli tuollainen niin kuin viimeinen iso rautalinnoitus, jonka sisään me nyt sitten tosiaan vielä ängitään vielä pahemmin, että me saadaan tuo Eggman nyt sitten kuriin, ja kuinka ollakaan Eggmanilla on ollut nyt ässä hihassa jonkun aikaa, ja todennäköisesti tämä viimeinen tuomio tulee nyt sitten paljastamaan sen, joten eiköhän pistetä rytinällä Sonicia Avatarin kanssa. No niin, me ostaa täällä nyt sitten tämmöstä isoa käytävää pitkin ja keräillään samalla aurinkuloita. Kuinka kilttiä jättää meille noita rinkuloita merkiksi, että mihin viholliset tulee muun muassa. Huiii! Ahaa! Au! Anteeksi videopeli, mä tein väärin. Onneksi mulla on tuplaloikka, mä voin siissata tää. Paitsi jos mä kuseen ton yhden hyppy. Fuck! Hei! Okei, tää on tosi jännä kohta. Tykkään. Tää on semmoista, mistä mä tykkään niinku vähän haastetta tasoa. Tämmöstä oikeesti pientä kikkailua jopa vähän. Missasin punaisen rinkula tot lopusta, mutta se on kai ok. Au. Jaha, meidän tehtävä on nämä rikkoa nämä. Noi, rikotaan vähän Phantom Roomeja. Au. Noi. Tulee vähän tämmönen körpimeininki tästä mieleen nyt suoraan sanoen. Ja mua ei haittaa se. Mä tykkään tämmöisestä Kirby-meiningistä. Se ei haittaa mua ollenkaan. Au, kunhan saatais vaan toi vielä hajalle tuo viimeinen Phantom Ruby-konteineri, paitsi että mä oon ihan paska tässä videopelissä, anteeksi. Täytyy tosiaan varoa, kun toi sähköstyy tosi herkästi tuo vähien näemmä. Ehtii 3 hittiä siihen tehdä ja sitten taas pitää perääntyä. Tossa olisi ollut vaan 4 paikka, mutta mä palasin varman päälle. Se oli siinä niinkö. Koko vitun tukikohta jyrähtää, me vaan seistää tyynesti paikalla, ei nevermind. No niin, pistytään sitten yläfimmat ja turbolla läpi! Turbolla päälle, niin me pestään täältä kyllä pois! Jostain räjähdystäkin nopeammin. No se oli kyllä, ei ollut kyllä kovin kummonen viimeinen tuomio, kun me se noin nopeasti jyräytettiin. Myö kuoltiin jo 4 kertaa, mutta se oli minun omaa osaamattomuuttani. Mutta kun meillä ei ole noita, meillä on päättymättömät kontinuet, niin se ei haittaa. Vittu, me saatais silinteri! Te annatte mulle vasta nyt silinterin! Miksi te kiusaatte mua? Ja nyt, kun tosiaan on viimeinen luukku, me ei mennä hakkaamaan Eggmania ensi kerralla, vaan me hakataan Eggman nyt. We did it! Eggman's army is officially butt-kicked! We won! Hmm. Oh, come on, now what? Can we ever just win and have that be the end of it? Look! Gotcha! A true winner always keeps his trump card hidden until the end. Sonic, what's going on? There aren't less enemies, there's more! What? How can it be so many? Confirmed sighting.
really incorporated the Phantom Ruby into this Death Egg robot. But that means the Phantom Ruby no longer has a vulnerable energy supply. It's an invulnerable ruby? A good deduction, Tails. This Death Egg robot has... No, I have surpassed Infinite to become the complete and ultimate form. You will be crushed by this Death Egg robot powered by the Phantom Ruby, and in the end, everything will still be just as I planned. Your plan will end like all your plans do, with you sitting in a pile of busted robot parts wondering how you failed so badly. New Yusti. Let's get him. Kuolon munabotti. 1v1 minua veli. Enää tuohon munalla ei ole niinku, tai tuolla Phantom Rubilla sillä ei ole enää heikkona niinku heikkona olevaa voimalla tai niinku tota voimanlähdettä, eli Death Eggia, vaan nyt se on Death Egg Robot. Mutta kuinka ollakaan, me voidaan vähän koijata tätä Eggmania, ellei mä sit koijannu ite ekana. Mutta tota niinku tääkin, tää on taas niinku, että tää toistaa tota samaa niinku kuin että patternia kuin tuo mikä tämä meidän rakas ystävämme Egg Dragooni oli, eli me niinku heitellään takaisin kiviä, joita tämä kusipää heittelee, paitsi että me itse puottiin rotkoon. Mä en älynnyt, että se voi tuhota koko alusta. Mutta näin mä pystyn pomputtaa useamman tommosen pallon siihen takaisin, kun vaan tarpeeksi yrittää. Katoppana! Sain kompotettua sen rikki. Ja nyt sitten tuleekin kakkosfeissi! Onko tässä checkpointti? Koska ei olisi kiva aloittaa tätä koko hommaa alusta, to be honest. Jaha, väistellään ohjuksia. Onneksi mulla on tupla loikka, niin mä voin kiusata tätä Death Egg-bottia hyppäämällä noiden paineaaltojen yli. Nyt tästä tulee mieleen vähän Ratchet ja Clankin loppubossi, toi German Drake, mä en tiedä miksi. Ja nyt vaan spämmitään tätä wiria siihen, niin fire-iskua, niin me kyllä pärjätään. Jos et kohta kyllä Death Egg-robotti muuta meininkiäs, niin mä saatan jopa tylsistyä. Vetää vaan paskarinkin noin rakettien ympäri ja elämä hymyilee. Jaa, terve! No noin paine aloittaa panoin robotit, mitä helvettiä. Ai, kato! Ja noi raketit ei seuraa mua ilmaa, selvä. Aha. Vedin ohi vahingossa. No niin. Se on hyvä, kun tää niinku tavallaan tää tämmönen mun mielestä hieno loppubossissa tää musiikki. Kun tässä on tämmönen selkeä build-up tähän niinku niinku just, että tää on niinku viimeinen bossi, että tässä on koko ajan build-upia tässä musiikissa. Että tää niinku ei oo vaan, että LOL XJ sama biisi koko homma ja vaan se niinku alko klassisen Sonicin meiningillä silleen niinku seesteis, tai vähän niinku silleen niinku pahaenteisesti, ja sit sit tuli tämmönen niinku rupee pikkuhiljaa nyt niinku tälleen tää eeppisyys tässä nousemaan tässä tappelumusiikissa. Jaa, mä en tajunnutkaan, että sä rikot lattia sieltä, kiitos. No onneksi tässä oli, onneksi tässä on checkpointti. Nää menee, voi väistää noinkin, au. Ai, tää skippaa koko face, jos se lyö mua päähän sille. Ai, tohonkin voi osua. Selvä. En huomannutkaan, että sillä on tossa heikko kohta. Hui! Toi ei ollut kivasti tehty. Etkä sä rikon lisää lattiaa. Okei, sä rikot lisää lattiaa. Never mind. Fuck you, man. Fuck you, Eggman. Saanko mä silti päästä lyömään sua kohta?
Okei. Okei, otan suosilla noin, koska mä pystyn kuitenkin... Noin! Viimeinen hitti siitä. Sehän otti paljon damagea tosta. Ai nytkö tässä tuli Alien versus Predator? Uusi Null Space. Hän loi Null Spacein tyhjästä. Kyllä, meillä oli tarkoitus tämä nyt sitten hoidella. Noin! Tuo munapotti, ota turpaan! Siitä jo siitä! Täältä tullaan, muna! Nyt minä en munaa tätä, toivon mukaan. Kunhan vaan niinku sais vähän boostiin, niin ois kiva. Au. Boosti olis kivaa, eiks je? Toivon, nyt alkaa tämmönen oikein pirtsakka, että... No niin, nyt se on siinä, kohta... Tämä on pian ohitse, jos me vaan nyt saatais oikeesti sitä... No niin, tuosta. Ei, pysähdy. No, voi helee. Miksi mä en vois saada boostia? Noi. Au, liikaa sivuun. Voinko mä saada niinku oikeesti jotain... Mä voisin haluta oikeesti niinku sitä boostiakin. No niin, siitä. Nyt! Onpas kilttiä, että tämä... Täällä Null Spacessa on vispejä meidän kavereina. Auttamassa, saadaan tota boostia Sonicille niinku pitääkin. Ja tuosta ja tosta noin. Mutta nyt vedetään kyllä semmoset... Tulee kyllä semmoset riffit, että huhuijaa. Ja nää me tää vaan vetelee tommosii wannabe Bowser-liekkejä. Voi kiinnosta sun vitun liekit! Mä vedän saa tunkkuun niin kovana ja mun parhaini kaverikas, että sä saat mennä kotiin nuoleen haavojas seuraavaksi 5 vuodeksi. Saatana! Kuole! Minä en ole kiinnostunut sinun juutalaisuudesta tai mistään muustakaan uskonnosta, mitä sinä kannatat. Oli se sit vaikka robottien palvomista vaakatasossa. Että ei susta silti hakkelusta, aha. Toi on... Okei, never mind. Mä olin jo tarpeeksi lähellä, mä en vaan tajunnut tarpeeksi ajoissa. Tää on kyllä hyvä, tää auttaa tää... Tää porabuusti meitä tässä just tällä, että me voidaan tota... Au. Voidaan kuitenkin käyttää nopeasti tätä meidän ketjutusiskuun muutenkin. Oiskohan se... Kuule, nyt semmonen juttu... Että sä jyrähdät... Ja... Sä kuolet! Oi me mun massiivista triplapustimunaa! Ja maailma on pelastettu. 3 sankarin voimin. Josta yksi sattuvaa olemaan ohikulkumatkalla.
Goodbye. Get home safely, Sonic. And thanks for everything. Yeah! Cheer up, Tails. I'm sure we'll run into him again. All right, guys. It's time we cleaned up the mess that Eggman left this world in. And I'm not talking about those illusions he dreamed up for us. We need to fix the real world we all live in. Right. True that. Come on. Let's go! Yeah! Ja siinä oli Sonic Forces, Sega Games Company, LTD:n ja Sonic Teamin työstämä videopeli. Ja nyt kun tosiaan päästiin jopa näihin lopputeksteihin, niin mä oon ihan fine nyt tän kanssa, että mä tein tästä tän läpipeluun ja niin kun mä tein tän joulukalenteriin, mä oon tyytyväinen, että minkälainen tästä nyt tuli. Ja toivottavasti työkin ooton. Silleen mä oon tyytyväisiä ollut tähän, että oon yrittänyt parhaani mukaan saada näihin sisältöön, vaikka kun te ootte huomannut, niin jotkut kentät on vaan niin auttamattoman lyhyitä. Niin kun silleen niin kun sisällön kannalta, että tähän niinku pitänyt joutua vähän kehittämään sitä lisää sisältöä, mutta onneksi tässä on ollut noita lisätasoja ja bonustasoja, mitä mä oon allokannut lähes niinku ohimennen vaan, niin ollaan sit sen myötä saatu niinku, tai sen myötä tuli tähän niinku lisää tätä vähän niinku sisältöä. Ja niin. Kyllä mä mietin, että siis tää on edelleen, tää on vähän se, että periaatteessa tämä koko pelin ongelma on ehkä just se, että tässä on vähän liian vähän sitä sisältöä niin kuin päällisin puoli, mutta kun sitten kun lähtee vähän kaivamaan sitä niin kuin syvemmälle, niin huomaa, että tämä on rakennettu silleen, että tätä ei ole tarkoitus vaan pelata silleen päällisin puolin läpi, vaan niin kuin ihan kompliittaa. Eli niin kuin kerää kaikki punaiset rinkulat ja sitten kerää kaikki vihreät rinkulat, mitä tulee niin kuin punaisten rinkulat, ja niiden jälkeen tulee vielä joku yksi haaste. Ja niin kun, tää peli on tarkoitus niin kun tää on rakennettu vähän niin kun mobiilipelin kaltaisesti, että tähän on tarkoitus palata aina myöhemmin tekemään tai päivittäisiä tehtäviä ja sitten tosiaan muutama kenttä vetää vaikka välissä, että saa niin kun niitä kenttiä enemmän kompliitattua ja näin. Mutta tietenkin se on vähän typerätä paikka lähteä tekemään videopeliin, niin kun, että hei, tehdään tässä niin kun mobiilipelin kaltainen, mutta se on ollut Sega ja Sonic Teamin tietoinen päätös, ja no, ainakin siis niinku graafista on ollut hyvä. Tässä ei ole paljon ollut mulla mitään niinku nykimistä framerateissa, ei mullakaan ainakaan tullut vastaan. Ja musiikki on ihan pirun hyvä. Mut niinku tarina olisi voitu tehdä vähän paremmin, sanotaan näin. Tarina ja kenttien pituus, ne kun olisi ollut niinku tasapainossa, niin taisi ollut oikeasti jopa paljon parempi peli. Mä en uskalla mitään sanoa siitä, että no joo, LOL XD, mikä on tää niin kun tämä niin kun tämä avatar-ominaisuus tässä. Sekin on niin kun tavallaan, että sekin on, niin kun, on annettu siitä vähän niin kun tekosyy näille tämmöisille haasteille. Teet tämmösiä haasteita, niin saat pukea avataris miten haluut. Ja sit on kaikki achievementit, jotka liittyy niin kun eri eläinlajeihin, mitä tässä on ja näin. Ja sitten oli se kontroversi, kun Super Sonicista tehtiin tähän DLC maksullinen. Sitten se päätettiin, että se laitetaan ilmaisena, koska oh fuck, ihmiset suuttu. Koska meinattiin velottaa Super Sonicista DLC:nä, mikä on yleensä normisti allokattavissa näissä Sonic-peleissä, niin olisi ollut nyt rahamuurin takana, mutta no, se on nyt ilman DLC. Switch-versiosta mä en osaa hirveästi sanoa, mä oon kuullut, että se pyörii 30 fps, tai se ei pyöri 60 fps Switchillä, tää Sonic Forces. Jos jollakulla löytyy Switch-versio, niin kertokaa ihmeessä. Mutta niin. Tätä on yksi niinku niitä harvoja asioita, mitä mä tässä joulukalenterissa vähän kadu, on se, että kun mä en saanut tästä niinku joulukalenterifiilistä niin sanotusti, mä joudun vähän niinku tekemään tästä joulukalenterifiiliksi sille, että mä tein tämän luukkuina ja sitten, että mulla oli niinku erikseen joulukalenteri luukkuina tää homma ja niinku, että
silleen niinku, että on se intro ja outro ja siinä on joulumusiikkia, mut on silti edelleen fine, että tein tästä tän läpi pelu. Et siis kun tää ei oo kehno peli, on tää ihan hyvä. Siis kyllä tähän mä tuun varmaan myöhemmin vielä palaamaan, muun muassa Episode Shadown myötä. Tulee jotkut bonusjaksot tehtyä varmaan tähän joulukalenteriin. Vau, joulukalenteri, jossa on bonusjaksoja, mitä ihmettä. Tarkoitus kuitenkin olisi tosiaan se Shadowin episodi jossain välissä pelata sitten. Riippuu tietenkin siitä, että mikä on internetin tilanne nyt sitten myöhemmin. Mutta niin kuin kun tiedetään, tällä hetkellä pinnalla on tämä artikla 13, kun tämä video ilmestyy, niin artikla 13 sitä äänestetään taas vuoden alussa. 2019 alussa, niin katsotaan, että voinko mä enää tehdä videoita pian sen jälkeen. Ja voidaanko niitä enää kattoakaan. Mutta Tämä oli ihan hieno kokemus. Mä en voi oikeastaan muuta tässä vaiheessa. Mä voisin... Nyt kun mulla on vähän aikaakin, niin mä voin puhua vähän joulusta. Ja silloin kun työ tätä katsotte, niin mä en oo enää mun kotistudiossa. Ei. Mä vietän vähän erilaisen joulun itse. Mä lähden jouluaattona aamulla aikaisin Jyväskylästä junalla Turkuun. Ja Turusta mä nousen Viking Line -reissille. Ja mä vietän mun joulun laivalla. Ja ennen kuin kysytte, että onks mä siellä perheen kanssa tai kavereiden kanssa, ei, mä lähden sinne ihan itekseen. Aattelin kokeilla vähän erilaista joulua. Että hyvä, mulla on tämmönen ihan outo joulukalenteripeli. Ja sit mä vietän erilaisia joulun. Että mä lähden itekseen. Mä oon 3 päivää poissa studiolta. Elikkä sekin näkyy, että mä en välttämättä saa oikein videoita ulos luultavasti ennen sitten niinku, katsotaan ennen uutta vuotta mä meinaan saada ehkä yhden videon yritän saada ulos. Ja sit uutena vuotena olisi tarkoitus julkaista toi vuosikooste, mitä mä rupeen sitten työstämään nyt sitten, kun mä oon saanut tän joulukalenterin työstettyä loppuun. Mutta niin. Mä ei tässä oikeastaan näillä näkyy voi muuta sanoa kuin oikein hyvää joulua ja palataan taas sitten seuraavan videon parissa toivon mukaan. Meikäläinen on CM ja myö nähdään taas jossain vaiheessa. Eipä oikeastaan muuta kuin hellure ja hellät tunteet. Finally, an end to this endless battle. Everyone can go back home and relax. There's no need for the resistance. Hold on. There's still a lot we need to do. We're just getting started. Tiedätkö, kun mulla on katsoja, jotka odottelee multa vähän niinku videoita. What, you're leaving us? There are others who need your help. But okay, I'm not gonna stop you. Man, the first time I saw you stumbling around, I had no idea you could pull this thing together and see it to the end. Haista vittu. I've changed my mind about you. I knew you'd come through, rookie. Hmm? Well, I guess you're not a rookie anymore. You did good out there. It's not like you just waited till the last minute to come in and act all cool saving the day. Our battle is done. And our resistance has come to a conclusion. But we'll be friends forever. A single person cannot restore the entire world. We have to work together and make a diligent effort. Yeah. Hey, you're taking off too? I was thinking the same thing. You gonna keep moving forward? No matter what, yeah? You and I aren't so different. See you later, buddy. Heippa, Sonic! Noniin, laiva odottaa satamassa juhlapöydät katettuna. Ei muuta kuin hyvää joulua.